Ja meillä täällä paikalla tänään panelisteina on tutkimuspäällikkö Teija Yltähän-Taila ja... Hei. Ja on niin Sohvin toimitusjohtaja Pekka Möttö. Seuraavan siellä Jari Lehtonen Pirkanmaan ELY-keskukselta. Joo, moi. Ja Jukka Lintusaari Tampereen yliopistosta informaatiotieteiden yksiköstä. Ja sitten Vesa Rauhala VR:ltä liikennepalvelun päällikkö. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä. Henkilöliikenne ja kilpailu. Ja nyt siinä näkyy linja-autoliikenteen ja bussiliikenteen järjestämistä Suomessa siirtymäkauden jälkeen. Tulemaan joukkoliikenneviranomaisia niin kuin nyt. Markkinaehtoista eli yritysaloitteista liikennettä, ostoliikennettä ja tilausajoliikennettä. Eli muutosta on tapahtumassa, on tapahtunut jo. Lainsäädäntömuutoksia on tullut. EU ohjaa, mihin ohjaa. Voitaisiin lähteä ihan ensimmäisen liikkeelle. Sanotaanko vaikka sieltä ihan vasemmasta päädystä, Vesa Rauhalasta. Eli mitä näkyy muutos, EU-tuomat muutokset, rautatiepaketit, kilpailu ja henkilöliikenne? No sehän on meillä tällä hetkellä päivittäinen työaihe sitten, tämä valmistautuminen tähän kilpailuun. Eli me ollaan siinä tilanteessa, että tavallaan niin detektiiveistä ja muista on jo lyöty reunaehdot sille, että miten se kilpailu tullaan järjestämään. Me tiedetään ne seuraavat vuodet, koska ensinnäkin Helsingin lähiliikenne tullaan kilpailuttamaan, millä lailla se kilpailutetaan, ja sitten kaukoliikenne, miten se tullaan kilpailuttamaan. Eli VR:llä on menossa se valmistautumiskausi tähän kilpailutukseen, ja meidän selvä strategia on se, että me tässä tämän valmistautumisen aikana näytetään koko maailmalla, että me tehdään tätä parhaiten siinä vaiheessa, kun kilpailu lähtee liikkeelle, niin meillä on näyttää, miten hyviä me ollaan ja voitetaan se kilpailu sieltä sitten, kun se tulee. Mutta me ei millään lailla pelätä sitä kilpailua, se on hyvä asia, että semmoinen tulee. Sitä on monessa muussakin paikassa jo kokeiltu, se on tätä päivää, tätä aikaa. Ja yrityksenä meidänkin on siihen sopeuduttava ja niiden pelisääntöjen mukaan sopeuduttava menee. Ei se sen kummallisempaa. Selvä, mennään siitä askel tänne päin. Siellä Jukka Lintusaari, Tampereen yliopisto. Näkemyksiä tähän, mitä tarkoittaa henkilöliikenteen kilpailun avautuminen? No mä ehkä sivuisin sitä enemmän ehkä sitä faktaa ja datoja, kun kuuntelin tuota esitystä, niin olin semmoisessa ITS Finlandin tilaisuudessa pari viikkoa sitten, missä puhuttiin yleensä trendeistä, ihmisten nuorten trendeistä ajokortin hankkimiseen ja ajamiseen. Ja kuulin uskomattomia lukuja, että kun Suomessa perinteisesti 18-vuotias, joka täyttää 18 vuotta, on ajanut semmoinen 60-70% ihmistä ajaa ajokortin, niin viime vuonna Tukholman keskustassa 9% ajoi ajokortin. Eli kaikki, jotka toimivat joukkoliikenteen parissa, niin on lupaava markkina olla syntymässä tällä hetkellä. Se auton omistaminen muuttaa todennäköisesti muotoa hyvin valtavasti, jolloin se osa, mitä mä tällä hetkellä, mä oon tämän talon kasvatti, mutta sitten teollisuuden jälkeen on siellä Tampereen yliopiston puolella tämmöistä älyliikenteen tehtaista on yhdessä Tampereen kaupungissa perustamassa. Ja se data, millä me se joukkoliikenne saadaan sujuvaksi, niin sen arvoehto on se vielä moninkertaiseksi teellisestä, jos joukkoliikenne todella alkaa kiinnostamaan hyvin erilaisia ihmisryhmiä, mitä se on tähän asti kiinnostaa. Kyllä. Siitä sitten Jari Lehtonen, Pirkanmaan ELY-keskus, olkaa hyvä. Joo, meillä on Suomessa nyt 9 sellaista elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskusta, jotka myöntää tällä hetkellä noita uuden muotoisia reittiliikennelupia, eli se ELY aina myöntää sen luvan, jonka alueella on eniten siitä ajattavista kilometreistä. Ja nyt meillä on tällä hetkellä niin kuin vanha linjalupaliikenne, niin se on muuttunut siirtymäajan sopimuksiksi, ja ne 2014 heinäkuun alusta ensimmäiset näistä siirtymäajan sopimuksista lakkaa, ja siihen mennessä ELYjen on tehtävä ratkaisu siitä, että millä tapaa tämä liikenne tullaan järjestämään. Eli ELY voi ratkaista sitten tilanteen, siis kaikissa ELYissä kesken tällä hetkellä, mutta niin kun puhutaan kaukoliikenteestä, niin jokainen ELY sitten ratkaisee sen oman alueensa kaukoliikenteen tai sen jonka toimivaltainen viranomainen se on. Ja tällä hetkellä henki on niin kun sen tyylinen, että periaatteessa kaukoliikenteestä tulisi
markkinaehtoista liikennettä pääsääntöisesti. Ja sen, siihen voidaan sitten ostaa tällaista pientä täydentävää liikennettä niin kuin sen jatkeeksi tai johonkin siihen mukaan. Mutta se merkitsee sitten sitä, että kun se muuttuu kaukoliikenteeksi tai markkinaehtoiseksi liikenteeksi, niin sen jälkeen siellä ei ole mitään tällaisia valtion ja kuntien lipputukia. Eli teistä varmaan aika moni tietää tai käyttääkin ehkä seutulippua, jos ei ole opiskelijaliput halvempia, mutta kuitenkin sellainen lippu, joka tällä hetkellä on 30 vuorokautta voimassa ja sitä valtio ja kunta alentaa sen hintaa. Ja sitä voi käyttää niin kuin matkoihin joka päivä. Niin sellaisia lippuja ei tässä markkinaehtoisessa liikenteessä ole. Ja sitten sen lisäksi, että nämä vanhat linjaliikenneluvat, jotka on nyt siirtymäajan sopimuksia, niin nyt voi jo hakea sitten reittiliikennelupia. Eli mille tahansa reitille kuka tahansa yrittäjä, jolloin joukkoliikennelupa voi hakea lupaa, ja tämä naapurikaveri voi ehkä tästä prosessista kertoa sitten vähän enempikin, jos haluaa, mutta tämä on ehkä just sitä asiaa, mitä lehdissä paljon saatte lukea ja näin, ja mistä keskustellaan ja joka on niin kuin aiheuttanut hämminkiä varmaan asiakkaissa, että myös viranomaisissa, mutta tämä alustuksessa. Joo, kiitos paljon tietopaketista, hyvä tietopaketti. Ja Pekka Möttö, onnus. Joo, jos puhutaan linja-autoliikenteestä, niin tässä menisi 2 tuntia hyvin nopeasti minun alustukseen, mutta sen verran otan tuohon kiinni, että tosiaan minulla on karvasta kokemusta nyt näiden uudemman linjan hakemisista. Olen sanonut, että erehdyin nuorena käymään kauppakorkeakoulun. Tällä alalla olisi hyödyllisempää, jos olisi käynyt oikeustieteensä. Toivon, että tämä on välivaihe. Sen verran ihan pieni tarkennus, että joitakin reittejä on jo vapautunut. Meille tärkeimpänä Tampere-Pori. 2012 alussa Tampere-Pori-reitti vapautui. Ja siitä myös Onnibus aloitti toimintansa. Toki on useita juttuja eri oikeusasteissa siitä huolimatta. Tämä on valitettava lähitulevaisuusalalla. On oikeustaistelu. Yleisestä tilanteesta lähinnä kiteyttäisi se siten, että markkinaehtoinen liikenne pitkän matkan bussiliikenteessä tulee nostamaan joukkoliikenteen kulkumuoto-osuutta siitä yksinkertaisesta syystä, että siirrytään suunnitelmataloudesta markkinataloutta. Ei varmaan kenellekään tarvitse historiasta osoittaa hienoja, todella laajassa mittakaavassa tehtyjä testauksia siitä, että kumpi toimii paremmin, suunnitelmatalous vai markkinatalous. Emme ole mitään ultralibertatisteja, mutta se on ihan selvää, että kun kilpailu päästetään alalle, niin tulee innovaatioita ja lähdetään asiakkaan suunnasta. Suunnitelmasysteemissä lähdetään aina yrityksen näkökulmasta. Luodaan järjestelmä, markkinoinnissa puhutaan tuotekeskeisestä ajattelusta. Luodaan järjestelmä ja asiakas saa sopeutua siihen. Kilpailu, mitä enemmän kilpailua, sen enemmän yritykset joutuu panemaan parastaan. Joudutaan kääntämään sen näkökulma sinne asiakkaaseen päin, mitä se asiakas tarvitsee. Tätä kautta luodaan palveluita ja uskon siihen, että linja-autoliikenne tulee nousemaan markkinoiden avautumisen myötä. Ja ihan pieni kanetti, mulle oli, saatan olla pihalla asioista, mutta mulle oli hyvin uutinen äsken kuulla, että VR tietää, miten raideliikenne tullaan kilpailuttamaan. Tarkoitin sitä, että kilpailu tulee. Yksityiskohtia ei tietenkään tiedä, okay. Että se on tulossa sieltä. Hyvä. Valmistaudutaan. Mitä yksityiskohtia voi tietää? Joo. Tämä on. Varmaan muuta vaan kiinnostaa se yksityiskohtia, jos joku tietää. Mutta se on niin sama periaate, koki pätee sitten raiteillekin, mutta bussiala avautui nyt ensin ja me olemme osaltamme sitä muutosta tekemässä. Kyllä. Pari Valmeja. Joo, kiitos. Näkisin myöskin, että niin kuin Pekka tuossa sanoi, että varmaan tämä lain suurin muutos ja se tärkein muutos on se, että tämä nyt ihan oikeasti avaa tätä alaa
toimijoille se on ollut yksi lain tärkeimmistä tavoitteista. Ja nyt on nähtävissä, että tämä varmasti tulee toteutua, että meillä on ollut joukkoliikenneala Suomessa aika suljettu. Voisi sanoa, että se laki on ollut hyvin samanlainen aina 120-30-luvulta nykypäivään asti. Eli siinä mielessä tämä lainuudistus oli välttämätöntä ja varmasti tuo mukana on paljon hyvääkin. Ja sanoisin, että tämä laki varmaan tulee näkymään, jos ajatellaan sitä matkustajarajapintaa, kuka huomaa tämän ensimmäisenä, niin eniten varmaan sellainen suuren ja keskisuuren kaupungin kehyskunnan asukas, joku vaikka lempäläinen tai joku, joka asuu Raisiossa, koska siellä tapahtuu isoja muutoksia siellä kaupunkiseudulla, kun lähdetään suunnittelemaan sitä liikennettä ihan oikeasti tällaisena seudullisena runkolinjana, että siellä tulee isoja palvelumuutoksia. Mutta sitten varmasti kyllä tässä pitkämatkaisessakin liikenteessä, koska nämä uudet toimijat varmaan tuo ihan uuden tyyppisiä tuotteita sinne, tulee aika dynaamista hinnoittelua taksoihin. No sitten voisi mennä eteenpäin aiheeseen matkaketjut, toinen teemamme. Ja matkaketjussa on kysymyksen sinänsä ihan yksinkertaisesti matkojen yhdistäminen liikennemuodosta toiseen. Toivotaan, että se olisi sujuvaa, helppoa matkaajille. Ja aiheesta on tehty täällä talossa kyselytutkimusta vuonna 2011, jossa Anna on ollut mukana, jos en ihan väärin ymmärrä ja väärin ymmärtänyt ja tietää hyvin, mistä on kyse. Eli kansalaisten tyytyväisyys liikennejärjestelmää ja matkaketjun 2011 vuonna tehty kysely. Tästä voisi lähteä kysymään, että miten saadaan eri liikennemuotot Suomessa pelaamaan yhteen? Mikä on se temppu teidän mielessä? Miksi se ei ole vielä onnistunut? Lähdetään sieltä vaikka jälleen Vesa Rauhalasta ihan päästä. Kiitoksia. Nyt ollaan ihan siinä asian ytimessä. Tässä on puhuttu kilpailusta, niin bussiliikennekilpailusta, rautatieliikenteen kilpailusta. Ne ei missään tapauksessa ole niin yksittäisiä asioita, vaan meidän on puhuttava koko joukkoliikenteestä. Meidän on puhuttava siitä matkaketjusta, että miten saadaan ihmiset sieltä omasta autosta joukkoliikenteen käyttäjäksi. Matkustajan näkökulmasta sille ei pidä olla mitään merkitystä, onko se juna vai bussi vai taksi vai mikä on se joukkoliikenneväline, vaan meidän on luotava ne matkaketjut semmoisiksi, että se ihmisen kulkemistarve täyttyy joukkoliikenteellä. Ja siihen tarvitaan sitten niitä isoja toimenpiteitä, että me luodaan tätä verkostoa. Ensinnäkin meillä pitää olla infrakunnossa sillä lailla, että meillä on liityntäpysäköintipaikkoja, mitä mahdollistaa se, että ihminen voi silti tulla omalla autollaan siihen asemalle, olkoon sitten, ei puhuta juna- eikä bussiasemasta, vaan asemalta siitä paikasta, missä pääsee joukkoliikenteen kyytiin. Siellä pitää olla mahdollisuudet tulla yksityisautolla. Toki siellä on kevyen liikenteen väylät ja kaikki tämä, mutta se infra on siinä se iso tekijä, mikä meillä tällä hetkellä puuttuu. Ja siinä on niin iso haaste, että saadaan se infra siihen kuntoon, että siellä pystyy sitten operaattorit tulemaan ja tarjoamaan niitä palveluja. Ja se pitää tehdä sitten yhteistyössä sillä lailla, että jos puhutaan aikatauluista, niin se verkko pitää rakentaa yhdessä. Se pitää rakentaa sillä lailla yhdessä eri joukkoliikennetoimijoiden kanssa, että katsotaan, että missä on hyvä ja kannattava tehdä junalla sitä matkaa, missä on hyvä ja kannattavaa tehdä bussilla se matka, missä ne yhdistyy ja miten saadaan se verkko sitten pitäväksi niin, että ei päästään kulkemaan paikasta toiseen ilman sitä omaa autoa. Välillä täytyy huomioida tässä, että toi hyvin esille sen, että niin kuin sanoit, että täytyy saada linkit toimimaan ja pitää saada matkakeskuksia. Välillä taas, missä tässä viime aikoina kevään aikana kuuluu kommenttia ainakin yhdeltä kansanedustajalta puhetta rinnakkaisrataverkosta, että onko joku rinnakkaisasemakin kohta tulossa vai mikä tässä on, että osaatko sanoa, että ei voi olla mitään rinnakkaisasemia. Siitä pitää päästä eroon, että ajatellaan bussiliikennettä ja rautatieliikennettä, se on yhtä joukkoliikennettä ja niitä pitää toimia saumattomasti yhteen. Ei me muuten saada ikinä ihmisiä joukkoliikenteessä. Selvä juttu. Mutta jatketaan, Jukka Lintisaari. Jos moikka muistaa jossain tilaisuudessa Helsingissä, niin pääkaupunkiseudulla matkustaja nousee bussiin yhden matkansa 1,4 kertaa, eli tekee alle yhden vaihdon matkalla, ja se hyvin pitkälle perusteltiin sillä, että se koetaan äärettömän vaihdolliseksi, jolloin se, että ihmiset siirtyy joukkoliikenteeseen, niin avoimen datan puolesta puhujana, niin kyllä mä pidän sen sujuvuuden ja ennustettavuuden tärkeänä, ja avattiin Tampereen joukkoliikennedataa runsas viikosta tilaisuudessa tuolla Finlaysonilla, ja siellä oli paikan päällä pieni startup-yrittäjä, joka viikossa teki ratkaisun, ja se otti vielä kärrytarnankin mukaan, että Finlayson alueella tuli kärryt Särkänniemen luokse bussiin, koska se bussi oli myöhässä, se reaalisesti kierrätyspohjaisesti osa paikallista, että mikä bussi on sulle kätevin. Eli sujuvuus ja ennustettavuus, se auttaa jo paljon. Kyllä, siitä. Lähdetään tuonne.
Joo, Vesa puhui niin nätisti, että mä en puutu tuohon näkymiin, mutta mä kerron vähän reaalimaailmaa, että mä oon 16 vuotta ollut joukkoliikenteen parissa ensin lääninhallituksessa ja nyt ELYssä ja lupapäällikkönä sitten viimeiset ajat, niin tämän 16 vuoden aikana esimerkiksi emme ole saaneet aikaan sellaista asiaa kuin yhteistä lippua, seutulippua juniin ja busseihin, jota nyt kokeillaan siis ensimmäisen kerran täällä Tampereen seudulla kokeillaan kahdessa kunnassa muutamassa junassa. Ja se on jo iso asia. Siitä älähtää matkahuolto lalli, että mitä tuollaista te ette kokeile, että nyt jo näin ja näin. Ja nyt tällä hetkellä toimijoita on siis 9 elyä, 25 tällaista kaupunkitoimivaltaviranomaista, jos siellä on Livia ja LVM, sitten on bussiyhtiöt, sitten on VR, ja kaikki tekee siis, toisaalta jos on niin kilpailut markkinat, niin VR ja bussit, niin tekeekö ne sitten yhteistyötä vai kilpailevatko ne, kumpaan me halutaan. Mutta en mä nyt, siis mä noin ihan okei, näin pitäisi mennä, ja tällä hetkelläkin ollaan tekemässä, yrittämässä tällaista yhteistä maksu- ja lippujärjestelmää ja yhtä korttia, jolla voisi kaikki maksaa kaikki matkansa, mutta who knows, koska tietää, niin kovasta on tehty, kun mä oon liikennepuolella ollut. Joo, kiitoksia. Joo, Pekka Mäntä. Joo, kyllähän. Siis alkuperäinen kysymyshän oli, niin tässä tuli. Tosin hän ei virkamiehenä voi sanoa ihan varmaan sitä, mitä ajattelee, minä voin. Eli mä haluan sanoa sitä, mä haluan. Tämä on niin räikeä esimerkki. Kysymys taisi olla niin, että miksi ei ole, että miksi liput ei toimi riistä. Niin, mitä saadaan kulkuvuoron pelaamaan yhtä niin käytännössä? Niin, no tässä nähdään, niin johtaa se, että on vuosikymmeniä. On yksi monopoliputki, joka näkee sen oman etuunsa, ja on toinen putki, joka näkee oman etuunsa. Ja valitettavasti matkahuollon intressi ei todellakaan toimi yhteistyössä VR:n kanssa ja päinvastoin. Ja tämä malli, joka meillä on ollut, niin loogisesti johtaa tähän, että se on oikeasti minulta pois, jos kaveri saa jotain. Tämä on niin kuin, että nyt tulee vasta seutuliku Tampereen lähijuni, on se niin kuin käsittämätön. Minä olen vantaalainen, minä olin aivan niin kuin äimäinen, kun mulle selvisi, että ei täällä se sama lippu kelpaa junaa. Pääkaupunkiseudulla. Siellä se on sentään kelvannut jo 20 vuotta. Että siis tämmöinen kahden monopolimalli on johtanut nykytilanteeseen ja tämä nyt toivottavasti tulee muuttumaan, mutta tämä valitettavasti vaatii myös sen, että järjestelmän ylläpitäjänä täytyy olla semmoinen taho, jolla ei ole oma lehmä siellä ojassa, jonka intressi ei ole ajatella omaa etua, vaan jonka intressi on ajatella sen koko järjestelmän toimivuutta. Ja mä tästä syystä liputan bilettihankkeen puolesta, anteeksi vaan matkahuolto, mutta matkahuollolla on ollut vuosikymmeniä aikaa näyttää kyntensä ja he on pitänyt ne visusti piilossa, koska heidän etunsa on pitänyt piilossa. Et matkaketjut kokonaisuutena on tulevaisuutta ja yksi asia, että tätä ei voi kuin hämmästellä, miksi liput ei toimi yhteen tänä päivänä. Mä uskon, että tämä tulee tapahtumaan lähivuosina. Mutta sitten vielä yksi oleellinen asia, johon viranomaiset ei voi mitään, se on yritysten asia. Mä ymmärrän matkaketjun niin kuin ovelta ovelle ajattelulla ja on estämätön tilanne, että se viimeinen maili usein sen matkaketjun tarkoittaa sitä, että siirtymä Tampereelta Helsinkiin tulee tulevaisuudessa maksamaan noin 10 euroa, jopa alle, mutta keskimäärin noin 10 euroa. Niin sitten ne lyhyet siirtymät molemmissa päissä kolminkertaista tämän matkan kokonaishinnan. Tähän täytyy synnyttää nykyistä taksimallin joustavampi järjestelmä ja meillä on kyllä jo jotain ideoita ja varmaan muillekin. Mä näkisin sen ihan niin kuin operatiivisen ongelman myös siellä, että koska lopulta ollaan haastamassa yksityisautoa. Ja sen verran kuittaa vielä, allekirjoitan täysin niin kuin VR:n näkemyksen, että ei ole mitään järkeä, että juna- ja linja-auto kirii keskenään kilpaa niistä samoista joukkoliikenteen matkustajista, vaan kyllähän se todellinen haaste on se, että yksityisautosta pitää saada siirtymään joukkoliikenteeseen, jossa junan ja linja-auto täytyy täydentää toisiaan. Ja siellä, missä toinen on ylivoimainen, esimerkiksi Helsinki-Lahti-väli, niin turha siinä on kenenkään linja-autolla ajaa sitä samaa väliä. Tämä on yhtenä esimerkkinä. Mutta joukkoliikenne, vaikka vähän keskenään tapellaan, linja-autoalan sisällä tapellaan paljon, olen siihen suurelta osin syyllinen. Ja sitten linja-auto ja juna tappeleen keskenään, niin kyllähän se iso sota on kuitenkin joukkoliikenne versus yksityisauto. Ja tähän vaaditaan yhteistyötä koko joukkoliikenteen. Ja nykyteknologia ja tulevat
lippujärjestelmä on iso askel oikeaan suuntaan. Joo, tässä tuli tosiaan oikeastaan jo hyvinkin kiteytetty ehkä nämä suurimmat haasteet tässä yhteistyössä. Et näkisin myöskin, että me tarvittaisiin sellainen yhtäinen joukkoliikennejärjestelmä, missä nämä eri muodot tukevat toisiaan. Et matkustajien rajapinnastahan tämä nyt on vielä aika ajanainen. Jos lähdetään esimerkiksi tästä Hervannasta vaikka Espoon Otaniemiselmään, niin aika monta lipputuotetta joutuu ostamaan ja monenlaista matkakorttia siinä käyttelemään ja pankkikorttiakin jossain välissä. Että tavallaan niin se ei ole vielä se rajapinta sellainen, että se matkustajalle olisi kovin helppoa se odotavaton matkustaminen. Näkisin, että kun kilpaillaan sitä henkilöautoa vastaan, jossa se on kuitenkin aika helppoa ja on aika helppo suunnitella se matka, kun lähdetään kotiovelta ja päästään sinne määränpäähän, niin tässä tilanteessa, jossa on tämä kaikki joukkoliikennepalvelu vielä vähän niin eri lippulukuilta, niin se on haastavaa. Et näkisin kyllä, että tämä valtakunnallinen lippujärjestelmä ja tämä tarifiuudistus, joka siihen liittyy, niin se on iso haaste ja sehän on kyllä meillä toki kirjattu esimerkiksi hallitusohjelmaa riittää valtakunnan lippujärjestelmä, mutta on totta, mitä Jari sanoi, että nämä on ollut tosi pitkissä puissa ja muistan kanssa ihan 90-luvulta, että siitä on pitkään puhuttu tästä valtakunnallisesta lippujärjestelmästä ja koko ajan ennakoitu, että se on ihan kohta tulossa ja yksi, niin sitä saa nähdä sitten, kuinka kauan tässä vielä aidosti kuuluu siihen ja varsinkin tietysti se, että kun tulee sitten paljon uutta markkinaehtoista liikennettä, niin lähteekö nämä kaikki toimijat mukaan siihen valtakunnalliseen lippujärjestelmään. Se on iso huoli, koska tässä pitäisi kuitenkin nyt nähdä nimenomaan se matkustajan etu ja se, että me tarjotaan mahdollisimman hyvin joukkoliikennepalveluja, jotta noikin tuossa näkymät luvut mielellään olisi siellä nelosen luokassa, eikä tuolla lähimpänä kolmea. Kyllä, aivan joo. Pekka Mentosen. Ajattelisi pakko pyytää tuohon, sanoit erittäin tärkeä asia tuossa lopussa, niin että lähteekö kaikki mukaan. Mä näkisin, että monopoliasemassa olevat toimijat täytyy pakottaa sinne mukaan. Ja sitten markkinaehtoiset toimijat on täysin hulluja, jos ei ole. Meidän näkökulmasta se on ollut pikkasen hankalaa, kun jossain kaupunkiseudulla on jonkinlainen lippu ja sitä tarjotaan meille sitten käytettäväksi meidän järjestelmiin. Ja toisessa kaupunkiseudussa on toisenlainen lippu, eli se ympäröivä ympäristö on niin hajanainen, että miten me saadaan se sitten niin kuin sopivaa meidän järjestelmään. Että se on meille haaste. Yhtenäinen lippujärjestelmä me toivotetaan tervetulleeksi. Me uskotaan omaan tuotteeseen sillä lailla, että jos ihmisillä on niin yksi lippu ja se saa valita sitten, että meneekö hän taksilla, bussilla vai junalla, niin hän ottaa aina sen junan, kun se on se paras vaihtoehto. Onko siellä vielä vastaus? Lähinnä viittaisin tähän, että kyllähän kaupaliikenteessä on käytännössä ollut. Linja-autoliiton roolihan on ollut antaa lausunto uusista linjanlupahakemuksista ja heillä on ollut leima siinä jokaisella osastolla sitä lausuntoa varten. Ei ole paljon kuin yhdenlaista leima siitä perusasta. Niinhän se on käytännössä mennyt, että jos joku on rohjennut hakea uutta linjalupaa, kun se liikenne oli nimeltä. Se meni ensin niin kuin Pukille, joka vahti Kaalimaata, joka antoi lausunnon, että tämmöistä ei tarvita. Käytännössähän on ollut mahdottomuus aikaisemmin saada. Juridisesti se on ollut mahdollista. Muistakaa minuutin puheenvuoron, että okay. Siirrytään lippujärjestelmään lähinnä tässä seuraavaksi, mutta sanokaa vaan. Olen 16 vuotta nyt ollut joko esittelijä tai ratkaisija, 10 vuotta varmaan ratkaisija. Näissä luvissa ratkaisu on joskus koko Länsi-Suomen läänin lupia, jossa on ollut Vaasa ja Jyväskylä ja Turku ja Tampere mukana 204 kuntaa. Niin mä uskoisin, että mä tiedän sen, että ollaan me tehty niin kuin linja-autoliiton hallitus meillä on esittänyt, vaan olemme tehty niin kuin me olemme päättäneet tehdä. Ja kyllä me olemme tehneet niin kuin me olemme päättäneet tehdä. Lausunto on vain yksi lausunto siellä muiden mukana. Ei todellakaan siis linja-autoliitto ole meitä koskaan pystynyt kommentoimaan, eikä pysty kukaan muukaan. Ja jostain syystä vain ennen meitä ei ole löytynyt toimijoita, jotka siis ei ole ollut hakijoita, usko pois. Voidaan katsoa arvistaa. Mä oon uskominä. Me uskomme nyt näin. Ja tässä aiheena tosiaan oli matkakeskuksessa, jos joku muistaa teeman, niin kuin tuolla oli. Säätän sieltä ihan päästä Vesa Rauhalasta yksi konkreettinen esimerkki, teko, millä lähet päästään kohti matkaketjuja ja toimivia matkaketjuja. Yksi konkreettinen ehdotus jokaiselta. Yhteislippujärjestelmä, jota nyt kesäkuussa kokeillaan tässä Tampereellakin sitten. Ihminen, joka ostaa seutulipun Nokialla Lempäälästä, niin pääsee sitten junalla tai bussilla Tampere, Nokia tai Tampere Lempäälä.
Joo, siitä vaan eteenpäin. Yhteislippujärjestelmä, kun mä oman taustani osalta, että käyttää modernia ICT-teknologiaa, se tietää mistä kohtaa mä lähden, se tietää kartan puolta, mihin mä haluan mennä, niin se ehdottaa sulle parhaimpia reittejä riippuen sitten, kuinka sä määrittelet sitä nopeustarvettasi. Ja vielä tieto, onko se bussi myöhässä vai ei ole myöhässä, niin se kenties antaa sinulle erilaista vaihtoehtoa. Eli rohkaisen kaikkia pohtimaan modernia ICT-teknologiaa seuraavaan jatkossa. Mä oon kolmesta, sä pysyt yksi. Selvä, selvä. Joo, siis lippu ja sitten aikataulu tai informaatiojärjestelmä. Pitää olla semmoinen, että kaikki löytyy niin samasta ja on yksi lippu. Mutta sitten tärkeintä on myös se, niin tämä alueellinen liikenne, että se sieltä niin alueelle, ei nyt määrittele tämän alueellisen liikenteen ja LVM:n kaupaliikenteen, että ne niin kuin kohtaa. Eli me on sellaista liikennettä, jotka me ajoitetaan sitten siihen runkoliikenteeseen, kaupaliikenteeseen. Että se on niin kuin, joku sanoi just, että se on vielä joskus isompi este ja kalliin paukku se liikenteliikenne siinä, että se pitää hoitaa. Nyt matalat olennat poimittiin jo, mutta erilaiset kutsujoukkoliikenteen sovellukset sekä hyvinkin kaupunkimaisissa olosuhteissa että haja-asutusalueilla. Tehokkaasti nykyaikaista informaatioteknologiaa hyväksi käyttävät, joustavat kutsujoukkoliikennejärjestelmät. Joo, mä menen tähän nyt mitään uutta haluaa enää heittää, niin hyvät ehdotukset. Jos tosiaan tuolla nyt valtakunnallisella lippujärjestelmällä nyt menee vielä vuosia, mutta se mikä me saataisiin aika nopeasti, että olisi tämmöinen valtakunnallinen reittiopas, että vähän saman tapaan, mutta HSL:llä palkittu, niin voi heittää sen. Vaikka Rouli on katu 15 Nokialta ja sitten toinen pää vaikka Rovaniemellä joku katu, niin sieltä tavallaan löytyy ihan oikeasti nämä kaikki pitkämatkaiset ja lyhyen aikavälin ja lyhyen matkan. Vuorot, joista saisi sen matkaketjun rakennettua, koska juuri tämä liityntäongelma on usein se, että sitten päädytään siihen henkilöautokäyttöön, kun tuntuu niin hankalalta se, kun ei tiedä pääsee jo satarautatieasemalta, että muulla kuin taakseni sinne päälle paikkaan, niin ikään kuin pelkkä se informaatio, pelkkä portaalikin ja hakuohjelma, niin se varmasti jo toisi sujuvuutta siihen matkustukseen. Asia selvä. Nouseeko nyt tästä teemasta? Tässä aikanaan sivuttiin seuraavaa teemaa, lippujärjestelmä uudistusta kyllä, mutta käydään se vielä ennen taukoa kuitenkin, mitä siitä nousee. Nouseeko nyt tästä teemasta kenelläkään? Siellä. Joo, tästä ehkä edellisestä kilpailusta ja matkaketjuista tuli hyvin näihin terminaalit ja vaihto. Ja tämä puoli, mutta itse ajattelin, että se kilpailu kuitenkin tarkoittaa sitä, että on mahdollisuus tuotedifferointia. Tuoko bussiliikenteessä näkymätön käsi rakentaa johonkin oman terminaalin joku firma tämmöistä toimintaa? Näettekö, että tällaista voisi olla tulossa kilpailun myötä? Rautatiepuolella vähän hankalampaa ja sinänsä yksinkertainen systeemi, mutta sitten taas bussipuolella ehkä helpostikin. Onko tämmöinen mahdollista? Mun mielestä se nytkin on, niin siis tuotteistus on ihan... Siis... Eihän sillä ole mitään rajaa, minkälaisia tuotteita. Jos löydetään joku semmoinen, joka ihmisiä kiinnostaa, niin jos se on tuottava tuote, niin ei sillä ole mitään rajaa. Tämähän on jo todellisuutta meidän kohdalla tosin pakottavista syistä, mutta myös, että mehän liikennemme täältä Hervannasta Helsinkiin, mikä ottaa sinut äärimmäisen hyväksi. Hyväksi vaihtoehdoksi. Itse iso ongelma linja-autoalallahan on tämä asemien hallinnointi tällä hetkellä. Että meiltä pyydetään 10-kertaista, okei, tarkennan 9, jotain kertaista laiturimaksua Kampin terminaalissa. Että siis täytyy, jos julkisen infran hallinnointi ei siirry puolueettomalle taholle, niin syntyy varmasti. Syntyy meille, syntyy muille meidän jälkeen tuleville markkinaehtoisille yrityksille syntyy omat terminaalit tai terminaalit lainausmerkeissä. Mutta totta kai varmaan olisi kaikkien etu, että se pääasiallinen terminaali olisi kaikille sama, mutta se vaatii sitten julkisen infran hallinnoijaksi ihan jotain muuta tahoa kuin joka sillä tänä päivänä. Ja sitten pieni linja-autopuolella laissa on semmoinen, joka on myös sinne laitettu ihan vaan niin kuin innovaatioiden estämiseksi. En ole kärjistetysti sanonut, mutta ihan oikeasti, että 2 vuodeksi täytyy sitoutua johonkin, jos haluaa kokeilla jotakin. Ei kukaan voi tietää, vaikka olisi miten hyvä idea, toimiiko se käytännössä.
niin se, että hakemalla reittiliikenneluvan sitoudut 8 vuodeksi tärryttämään sitä, vaikka se ei toimisikaan, niin tämä niin kuin tehokkaasti tappaa innovaatiota. Että toivoisin ehkä niin kuin enemmän markkinaehtoisuutta myös lainsäädäntöön. Selvä. Oliko vielä? Sieltä. Voisin esittää ihan tälleen kommentin oikeastaan Sampo Hietanen, joka on tällaisen ITS-vallankumouksen sanansaattaja, niin matkaketjuista puhuessaan sanoi, että olisinpa paketti. Että se on ihan mahdollista, että mä soitan tästä puhelun ja, tai itse asiassa älypuhelimella menen nettiin ja maksaan sen saman tien. Paketti haetaan tästä ovelta ja se on hyvin nopeasti Berliinissä juuri siellä osoitteessa, mihin minä sen haluan. Eikä tarvitse mun miettiä, että kuka sen hakee tästä ja millä se menee Helsinkiin ja millä koneella se sitten lentää ja missä autossa se kulkee sinne seuraavalle ovelle. Eli ne on olemassa, ne sellaiset, ikään kuin se toiminta on jo olemassa, mutta sen täytyy olla tavara, joka siinä kulkee, eikä se onkaan ihminen. Joo, Jukka Lintusaari oli siellä keskustelussa. Tulee vahvasti tätä kommenttia. Mä oon Hietasen Sampo Niitäs Finlandin innovaatiovaliokunnan puheenjohtaja tällä hetkellä. Ja tuen vahvasti tätä Sampon näkemystä, tätä pakettiin kulkuun on tehty helpoksi. Ja jos typerää kuvitellaan, että silloin kun pyörä keksittiin, niin keksittiin heti kaikki liikuntamuodot. Että kun on juna ja bussi ja henkilöauto, niin kaikki on keksitty. Eli nyt varmasti tulee tilaa uusille innovaatioille. Carsharingia, tilausjärjestelmiä ja niin erilaisia kombinaatioita. Ja Sampoa lainatakseni, että ei varmaan ihan ensimmäinen matkajärjestelmä, toivottavasti jossain vaiheessa tulee se tilanne, että mä voin ostaa vaikka 500 euron kulkemisbiletin ja voin käyttää sitä junassa, bussissa, tieveroihin, taksiin, jolloin mä liikun, eikä muuta enää välittää, millä mä liikun. Ja se samanlaisen innovaatio, että mä oon suunut 10 vuotta sitten Japanissa muutaman vuoden, ja siellä on ollut kaikki innoittuisuutta golfareita, eikä ole puhettakaan, että kukaan veisi väkiään junassa, koska ei sinne sopinut yksinkertaisesti, niin se on hyvin helpoksi. No sit matkalipu, edellisenä päivänä tuli auto hakemaan sun väki, ja sun väki löytyi sieltä golfkentältä seuraavana päivänä, sit, kun sillä junalla menit siitä, että se kombinaatio tehtiin toimivaksi. Ei se tarvitse mitään. Joo, mä todella allekirjoitan tuon kysymyksen tai siihen sisältyvän logiikan, että siellä on varmaan juurikin näin, kun sanoin, systeemi olemassa. Ja just ei tuossa miettimään, että onhan se aika uskomatonta, että tästä pisteestä tosiaan paketti saataisiin haluttuun osoitteeseen Helsingissä 15 euroa kädestä käteen. Jos meitä ei olisi, niin tästä ihminen sille samaan osoitteeseen maksaa melkein 50. Ja vaikka me olemme olemassa, niin silti se ihmisen matka tästä Helsinkiin haluttuun osoitteeseen on kauan kuin se paketti. Onhan se kieltämättä aika hämmästä. Tosin logistisia eroja kyllä ihmisten ja pakettien, kun en usko kukaan meistä haluaa sillä tavalla. Mutta niin periaatteen tässä. Selvä juttu, ei ollut paneelista kommentteja. Vielä oliko aiheesta saatu hyvät 2 kysymystä liikkeelle. Selvä. Tosiaan äsken voidaan mennä eteenpäin 3. aiheena tämä lippujärjestelmän uudistus. Tämä varmasti vaatisi sellaisen, tarvittaisi tavallaan valtakunnallinen operaattori tähän, joku saari clearing. Yhtiö, joka tavallaan hoitaa yritysten välisen rajapinnan, että mä näen, että tämä niinku tavallaan ei voi toimia näin, että niinku, et se lähtee esimerkiksi vaikka poista nykyisestä toimijasta, vaikka markkahuollosta, joka lähtee laajentamaan järjestelmänsä, vaan me tarvittaisiin tosiaan tämmöinen samantyyppinen kuin vaikkapa Norjassa on tällainen clearing yhtiö tai vaikkapa sitten tosiaan Sveitsissä, että meillä olisi tavallaan se jo sellainen välikapula siinä, joka sitten jakaisi nämä lipputuot eri toimijoille. Ja tavallaan ihan aidosti tämän tapaisen organisaation ympärille voisi rakentaa sitä joukkoliikenteen edistämistä nimenomaan joukkoliikenteen järjestelmänä. Siten, että siellä ei eriteltäisi näitä kulkutapoja. Tämä on ehkä tällaisessa niin kuin liikennesuunnittelussa ja joka liikennepolitiikassakin sellainen oireyhtymä, että meillä on tapana puhua aika kulkutapakohtaisesti asioista. Puhutaan niin kuin jalankulun edistämisestä ja pyöräilyn edistämisestä, puhutaan henkilöauton edistämisestä ja joukkoliikenteestä, ja tavallaan silloin me tehdään kyllä iso kadunpalvelu, että me unohdetaan liikennejärjestelmä, että me täytyisi kuitenkin katsoa sitä kokonaisuutta, että se palvelusta ovelle voi sisältää henkilöautomaattia, no osaan se voi sisältää kävelyä, pyöräilyä, mutta että siellä voi olla joukkoliikennettäkin mukana, että katsottaisiin sitä kokonaisuutta. Ja tässä varmaan se clearing-yhtiö ja tavallaan tuo bilettihän on sinänsä ihan avainhanke, että liputaan myöskin vahvasti sen puolesta, että sillä me haluttaisiin sitä valtakunnallista lippujärjestelmää nyt sitten alkuun ja myös kunnalliset toimijat pääsisi siihen mukaan vähän pienemmätkin kaupungin. Siitä vaan eteenpäin, semmoinen lyhyt. Joo, kyllä se sieltä lähtee ja se pitää olla niin kuin viranomaisen käsissä tämän
systeemihallinnolla. Hyvä, nyt on tai se viranomaiset ei, mutta kuitenkin, että sillä ei ole itsekkäitä, itsenäisiä toimijoita hallintoroolissa. Joo, ei anna juttuun paljon lisättävää. Mäkin uskossa elän. Uskon asioita siitä riittää. Perällä on pitkään olevan lisäksi sen clearing lisäksi, että myös sanan roaming. Eli olisi tosi hassua, jos minun pitäisi tämä puhelu liittää, että joskus soita tästä puhelun Italiaan. Tässä on maksaa se puhelu 10 eri palassa, riippuen kuka operaattorissa missäkin vaiheessa sitä kantaa. Että tekniset ratkaisut on olemassa ja tahtoa ehkä puuttuu. Joo, mutta miksi niin, että se on vaan niin tekemättä. Että tiedetään kyllä, mitä halutaan ja miten se tehtäisiin, mutta se on vaan tekemättä. Varmaan se tahto on nyt sen, että sitä puuttuu. Eli työkalut ja tahto on, mutta vielä ei ole ensimmäisiä askeliahan se on tuotettua, mutta vaikka parikymmentä vuotta on pyöritelty ja vähän tanssanteltu, mutta vielä ei ole valssia tullut. Miten tämä käytännössä nykypäivänä näkyy, Tampereen näkyy Lissun liikenteen seurantana? Olisi vähän kallukkeen kysyä, että kuka esimerkiksi tietää tai kuka on käynyt katsomassa Lissun liikenteen seurantaa käyttävän kuivumaan? Aika hyvä prosentti, että täällä on matikaalinen 23%, niin tietää tämä aika hyvin. Ja sitten tietysti paikallisesti mobiilisovellukset, joita on sitten HSL-alueelle. Tampereelle ehkä jonkinlainen on, mutta ei suoranaisesti tarjottu. Mutta sitten päästäänkin aiheeseen, että miten hyödyntää nyt näkyy aika lailla tuolla ja tuolla kännyköissä. Tänään juuri uutisen luin Helsingin Sanomista, eli otsikkona junalipun voi ostaa älypuhelimella. Saa yleisimmät junaliput Windows Phoneen, iOSään ja Androidiin. Ja tämä ei ollut siis maksettu mainos, mutta jokainen voi sen lukea Helsingin Sanomien sivuilta ja muualtakin. Siinä on siis esimerkki älypuhelimen hyödyntämisestä ja älyliikenteestä, sen niiden yhdistämisestä. Ja näkemyksiä. Lähdetään ensimmäisenä sieltä ihan päädystä. VR kertoo. Joo, hyvä. Kertoo sanoit, mä olisin sanonut kyllä tosiaan, että tänään se on julkistettu, että mobiililipu voi ostaa. Nyt aikaisemmin aikataulutietoja on saatu mobiilista ja kaikkea tämmöistä, mutta nyt sen voi myös ostaa sen lipun sieltä mobiilista. Ja siellä on tällä hetkellä niin kuin sellainen sovellus sitten Windows-puhelimelle oma sovellus olemassa ja tulossa sitten vielä Android ja iOS hetken kuluttua. Se on tätä päivää ja tulevaisuutta ei ole ilman sitä älyliikennettä. Että kun minä koulua kävin, niin bussi maksettiin sellaisella pahvikortilla, mikä laitettiin sinne laitteeseen. Ja junassakin oli pahviliput sitten, joka laitettiin sitten reikä tai leimaan. Jos katsoo taaksepäin, että mitä tässä on tapahtunut hyvinkin pienellä ajalla, niin tulevaisuuden ennustaminen voisi olla tässä kohtaa aika hankalaa. Muuta kuin siltä osin, että tietää, että yhä innovatiivisempia ratkaisuja siellä kehitetään. Ja se, itse kun en ole tekniikan miehiä, niin en lähde edes arvailemaan, mitä siellä on tulossa. Mutta sieltä ne tulee. Sehän niitä teette näissä taloissa ilmeisesti kaikenlaisia sovelluksia, mikä sitten me ostetaan yhtiön käyttöön ja matkustajien hyödyksi. Asia selvä. Siitä sitten Lintusaari voi jatkaa asian todellisena tietäjänä. Mä, mitä voisi olla? Voisi käyttää seuraava 3 tuntia tästä asiasta puhumiseen. Rajoitetaan se muutaman minuuttiin tässä meillä. Yksi haaste, se datahan on liittynyt olemassa. Nyt löytyy aikaisemmin dataa joukkoliikenteestä, ruuhkatiedosta ja kohta löytyy pysäköinnistä. Mutta esimerkiksi Helsingin seudun joukkoliikenne reittiopas toimii eri speksillä kuin Tampereen reittiopas, joka toimii eri speksillä kuin Turun opas, kuin toimii Kokkolan opas. Ja se on se työ, mitä tällä hetkellä tehdään, jos olet applikaation kehittäjä, saat sen kopioitua moneen kaupunkiin, vielä moneen maahankin, mitä ala tällä hetkellä kehittää vahvasti. Niin reittioppaita varmaan niitä alkaa nyt pullattelemaan aika paljon. Ja se, minkä uskon varmaan, niin alkaa tulla lisää sovelluksia on pysäköintiin liittyen. Jos voitin muuten tässä tilaston, niin 1/3 kaupunkien keskusten liikenteestä on parkkipaikahakua. Siellä parkkitalossa on jo on-off-valo, punainen vihreä valo, joka kertoo, että on se parkkipaikka vapaa vai ei, mutta siitä ei vielä käytetä sen parkkipaikan varaamiseen. Mä olisin valmis maksaa useamman euron siitä parkkipaikasta, mä olisin kehä ykkösellä varata erottaa markkinallista sen ruuhun, koska mulla on kokous ministeriössä. Enkä myöhästy ole kokouksesta, kun mä kierrän niiden 10 markkinallissa selvistä ruutua. Hyvä, siinä heti konkreettinen esimerkki, mitä voisi olla tulevaisuudessa. Jatketaan siitä eteenpäin. Joo, mä oon hallintoliikunnissa. Voidaan myös hypätä yli, Pekka Metsä. Joo, mä ensinnäkin nostan hattua VR:lle, kerki sitten ensin. Meiltä tulee applikaatio, meillä tulee tosi kaikille alustalle kerralla, mutta mut niin kuin sanotaan yleisellä tasolla. Siis tulevaisuushan on
Minä olen kuitenkin niin vanha liiton mies, olen 45-vuotias. Ja tulevaisuus on niin kuin jossain siinä, mitä niin kuin minun järki ei niin kuin vaan niin kuin näytä. Mutta ymmärrän sen, että se tulevaisuus on täällä näissä laitteissa, jota minulla ei, siis itselläni ei ole. Ja näkisin, niin kuin, että meidän sukupolvi, se paras mitä me voimme tehdä, niin me annamme teidän sukupolvelle. Tuossa istuu Onnibussin tietojärjestelmäjohtaja. Hän on nuorempi kuin minun vanhin poika, vaikka minäkin olen nuori mies. Että mä heitän sitä palloa vähän sinne päin. Te olette juuri niitä ihmisiä, jotka suunnittelee tämän älykkään tulevaisuuden joukkoliikenteeseen, ja meidän pitää ymmärtää niin kuin olla puuttuna. Minä olen antanut tiettyjä reunaohjeita ja meidän tavoite on olla johtava innovaattori. Mutta teidän tapausta ihmisten tehtävänä on luoda ne järjestelmät. Joo, mä olin pitämässä täällä 2 viikkoa sitten elämän ensimmäisen luennon. Mä olen täältä elektroniikkaa aikoinaan lukenut ja pidin luennon tietotekniikka-opiskelijoille älyliikenteen rajatinnosta. Ja suosittelemaan nämä www.itsfaktori.fi katsomaan, minkä on sitä dataa siellä alkaa saamaan ja mitä, että sen päälle oltaisiin opetella. Joo, tässä on nyt erinomaisia puheenvuoroja ollut ja alan gurut ovat sanoneet asiat, jotka minulla on kirjassa listalla. Sanoisin tosiaan ehkä sen, että kaikki nämä uudet innovatiiviset sovellukset ovat erittäin tervetulleita, jos mietitään sitä, että mikä on se syy, kun lähdetään tällaisella matkalla kaupunkien välillä ja valitaan sitten henkilöauto, niin tuo usein juuri tämä helppous ja mukavuus, jotka liittyy siihen, että se matkan suunnittelu on ja voi tarvitse miettiä, mihin aikaan lähtee, koska ei ole aikataulua, mitä pitää katsoa. Henkilöauto käynnistyy silloin, kun sinne hyppää ja avaino laitetaan irtolukkoon. Eli tavallaan mitä lähemmäs päästään sitä henkilöautopalvelutasoa madaltamalla sitä kynnystä, joka liittyy vaikka tiedonsaantiin, hinnansaantiin, niin se on kaikki tervetullut. Nämä tällaiset applikaatiot erittäin tervetulleet. Ja nyt kun meillä on olemassa nämä mobiililaitteet käytännössä melkein joka sukupolvella, niin ne erityyppisinä ja vielä sellaisena, että niitä sitten oppisi vanhempikin sukupolvella käyttää. Et meillä on esimerkiksi paljon potentiaalisia ikäihmisiä joukossa. Ne tekee paljon matkoja Suomessa ja esimerkiksi on hieman huolissaan seurannut sitä, että aika monet asiat tuukataan vain nettiin. Sitten pitäisi myös miettiä sitä, että millä ne tulevat 6-5 tekee matkaa. Tai ainakin niin, että kun he käyttää älypuhelimia, niin heillä on hiukan eri vaatimukset kuin vaikkapa ihan nuoremmalla sukupolvella. Että tavallaan tuotaisiin sellainen ajapyyntö, joka sopii kaikille käyttäjille, myös niille, jotka sitten jo aika paljon matkustaa, niin vaikkapa nämä nuoremmat ikääntyneet, eli puhutaan 65-75-vuotiaista. Äsken tuli mainittua tuo rajapinnat ja avoin data. Siitä voisi ehkä johtaa vielä kysymyksenä tai johdatteluna, että jälleen yksi konkreettinen esimerkki, miten oman ekspertiisin pohjalta, mitä tekisitte älyliikenteen eteen, mikä voisi olla esimerkiksi VR:llä, Onnibussilla, vaikka myös ELY-keskuksella, lähdetään sieltä Raumalasta liikkeelle. Paljonhan meillä toki on, siis on junat kartalla ja nyt tätä mobiililippua, että se seuraava steppi pitää olla sitten niin kuin yhteiskäyttö, että näkee ne matkaketjut nimenomaan, nyt on jokainen toimija toiminut vähän omalla alallaan. Näiden yhteen saattaminen sitten jollain lailla. Tällä hetkellä harvoja seminaareja pidetään, missä mainitaan yhtä tai kahta kertaa sana pitkään tätä avointa. Ja sen minkä me lisäisin vielä sitten, että se pitää olla standardiformaatissa, jotta se, kun sä teet ratkaisu, niin se on tämmöinen applikaation kehittäjällä tarmedossa, että pitää tehdä 50 erilaista ratkaisua pelkästään Suomeen, että se pystyisi kopioimaan moneen kaupunkiin, olemme vasta lähteä todella pyörimään. Joo, siinä on. Siis me elyt on mukana tässä älyliikenteessä niin liikenteen hallinnan näkökulmasta lähinnä. Ja sitten LVM tekee tällä hetkellä älyliikenteen strategiaa, että asia on niin sillä tavalla hallinnassa. Mulle tuli vaan mieleen siitä, että täytyy erottaa sitten älykäs liikenne ja älyliikenne. Tämän verran mä oon oppinut tässä. Älykkäästä liikenteestä puhuttiin tuolla 80-luvulla, tehtiin tämmöinen käkliohjelma, jos joka oli älykäs liikenneohjelma. Nyt puhutaan älyliikenteestä. Tavallaan sellaista itse älykästä liikennettä, itse ohjautuvaa, se keksii jotain itsekin, mitä mekaniikkaa. Tunnustan heti, että ainoastaan voin arvata, mitä tarkoitetaan rajapintoilla ja avoimella datalla, mutta
ilmeisesti kyse on siitä, että järjestelmät seurustelee keskenään ja kuitenkin se tavoite on tehdä joukkoliikennettä liikennekokonaisuudesta asiakkaan näkökulmasta mahdollisimman sujuva ja toimiva kokonaisuus, niin varmaan ilman muuta selvää, että ei voi kuvitella, että kenelläkään olisi halua rakentaa omia järjestelmiä, kuvitella pärjäämänsä paremmin omalla suunnitella järjestelmällä kuin tässä on niin paljon resursseja. Sehän eikö käytännössä tarkoita sitä, että me tietyllä tavalla voisimme käyttää VR-resursseja ja muiden liikenteisijöiden ja koko tämän valtavan järjestelmän. Mutta ehdottomasti näin. Niin, voisin tuohon vielä tutkimusten kulmasta lisätä sen, että tämä on tosiaan tämä avoinnolta on erinomainen näihin kulttuuriaplikaatioihin, mutta sitten tietysti kun me ajatellaan, että joukkoliikenteen suunnittelua ja tutkimusta ja kehittämistä, eli miten me voitaisiin vaikkapa parempi linja verkko tai miten me voitaisiin vielä paremmin kohdistaa ne palvelut matkustajille, niin tutkimuksellehan tämä avoinnolta on myös erittäin tärkeää ja ei voi niin tavallaan edes verrata tätä nykypäivän tutkimuksen tekemistä siihen, mitä se oli 90-luvulla, kun muistan yhdessä, kun ollaan tehtiin Ouluun joku tutkimus, niin se lähti niin siitä, kun otettiin linjapäivittäjä aikataulutiedot ja lähdettiin sitten katsomaan, missä siellä on niin kuin vuoroja. Ja se oli aika kovin muun ja sitten se tavallaan se tarjonta kuvaus sinne. Nythän tavallaan tämän tapaiset tiedot saadaan helposti, että tämä kaikki tieto, mitä on käytettävissä, niin siitä on ihan ääretön sovellus, mutta kyllä myös siellä suunnittelu ja kotikehityksen puolella ja myös tutkimuksessa. Että sinänsä kiitollisena olemme siellä suoraan tätä kehitystä ja toivotaan, että sitä avointa dataa saataisiin ehkä myös sinne matkustajamäärätietopuolelle, jota me kovasti myös tutkimuksessa tarvittaisiin. Tuohon kommentin minun lähtöksenä, missä on toteutettu aikoinaan, että se perustuu juuri siihen tietoon, missä se bussi pitäisi olla ja missä se bussi on. Se on se perusapplikaatio, mitä se on tehty, jotta niitä reittejä pystytään optimoimaan. Sen jälkeen vasta alkaa tulee ne kuluttajapalvelut sen päälle. Sellainen tuli mieleen, mä ratkaisen myös taksilupia, niin aluetakseilla on sellainen järjestelmä, että ne pystyy näkemään koko ajan taululta, että missä se taksi on. Ja sitten kutsua sen tai lähettää sen lähimmän taksin sitten sinne asiakkaan luokse, että onko bussipuolella sellaista järjestelmää luotavissa tai jotain muuta. Siis kuitenkin niin, että tiedettäisiin, missä tämä bussi liikkuu. Tähän voisi sitten ehkä ottaa vielä vastauksia, kun kysymys tuli. Vastauksia sitten Pekka Mökkä ja Jukka Lintusaari, että tekninen puoli ja liikennöitsijän puoli. Niin kyllä me ainakin tiedämme, missä meidän bussit liikkuu ja se on. Se on hyvä. Kyllä mä pystyn. Tässä se ongelma tulee sitten, mutta meillä on niin kuin iPadin kautta rakennettu hyvin yksinkertainen, tai ei se yksinkertainen, mutta niin kuin minäkin osaan sitä käyttää. Kyllä minä tiedän, missä meidän Oulun liikennöitsijän auto on milläkin hetkellä. Että mä en usko, että se on niin kuin tekninen haaste. Päästään käytännössä viimeiseen aiheeseen. Ja sitten kysymyksenä onkin, että onko pelkkä yksityisautoilla tulevaisuutta, onko joukkoliikenteestä mihinkään? Taittuuko kulkutapajakauman suunta ja miten se taittaa? Lähdetään jälleen Vesa Rauhalasta VR. Joo, toi noin 70 miljoonaa matkaa, niin siitä on sitä lähiliikennettä, eli pääkaupunkiseudun liikennettä valtaosa, että kaukoliikenteen matkoja on noin 13 miljoonaa tehty viime vuonna. Meidän näkemyksen mukaan tämä meidän toimiala, kiskoliikenne, on hyvässä imussa. Meillä on tavallaan niin kuin kaikki mahdollisuudet tehdä tästä loistavaa bisnestä. Sitä kautta tietysti, että me tarjotaan hyviä palveluja matkustajille. Tämä yleinen trendi suosii meidän liikennemuotoa tällä hetkellä ja sitä me yritetään niin kuin vaan jatkaa tällä tiellä. Et se pallo on nyt meillä itsellä. Me muokataan meidän tuotetta, palvelua edelleen siihen malliin, että se olisi entistä kiinnostavampi. Ja siihen kuuluu kaikenlaiset liput ja laput, erilainen tuotteistus, hinnoittelu, josta tänäkin vuonna tuutte kuulemaan yhä lisää. Et jos nyt laitettiin mobiililippua liikkeelle, niin seuraavina steppeinä tulee olemaan sitten tämmöinen kysyntäperusteinen hinnoittelu ja sitä kautta jossain vaiheessa ihan dynaamiseen hinnoitteluun ja kaikilla tällä on sitten tulossa matkustajille mukavia matkustushetkiä junassa tai joukkoliikenteessä. Ja tuosta tulevaisuudesta vuonna 2030
20, niin jos tätä Pirkanmaata katsoo, niin silloinhan täällä on, meillä on lähiliikennettä täällä olemassa jo, jolla mennään lähiliikenteessä. Ja kaukoliikenne on sitä kautta vähän erinäköistä kuin se tänä päivänä on. Lähiliikenne ja kaukoliikenne on erilaisia. Tällä hetkellä meillä on vähän sellainen sekaisikin, että kaukoliikenteen junilla yritetään tarjota lähiliikennepalveluja, niin sen kaikki ymmärtää, että se ei voi toimia sillä lailla. Tulevaisuudessa tässä Tampereen ja Pirkanmaan seudulla nämä on ratkaistu erikseen ja tarjoaa sitten kaukoliikenteen palvelut kaukojunilla ja lähiliikenteen palvelut lähijunilla. Lisää palveluja, edullisempia hintoja, kauniimpia konnareita, mitä nyt kaikkea matkustaja saattaisi toimia. Mukavammat olosuhteet asemille. Selvä. Siitä vaan eteenpäin. No ei ihan tätä listaa enää yksinkertainen vuonna 2030, vaan tämä lista on tehty peräpeilin kautta. Eli tähän tulee paljon erilaisia kombinaatioita, kuinka se liikenne sujuu. Ja esimerkiksi innovaatio sanotaan Henry Fordista, että kun Henry Ford kehitti autoa, niin hänen sanotaan sanoneen, että jos olisi kuunnellut pelkästään asiakkaan, niin olisi kehittänyt nopeampia hevosia. Mutta olisi ilmi, mitä se päätti kehittää autoa ja mullistetaan koko kuva. Mä veikkaan, kun 2030 uusi Henry Ford on luonut tämä lista, tämä näyttää ihan erilaiselta siitä. Ei ole enää jakoa joukkoliikenne ja yksityinen auto, vaan siellä on carsharingia ja carpooleja ja tilaustaksia ja muita. Kuinka paljon uusia, mitä me ei vielä tänä päivänä tiedetäkään. Joo, täytyy tunnustaa, että mä ajan Volvolla ja luen Volvo-lehtiä. Ja kun sitä lukee, niin siis yksityisautot kehittyy niin huimaa tahtia, että siis bussiliikenteen on aika hankala pysyä siinä mukana. Ja mä uskon siihen, että tämmöinen tämän kokoiset seurat kuin Tampere ja sanotaan pääkaupunkiseudun tietenkin Tampere, sitten jotkut vielä Jyväskylän kokoiset seurat ja tällaiset voi saada sen liikenteen jollain tapaa menestyä. Siis nyt jo niin kuin näissä kaikissa Tampereissa ja pienemmissä kaupungeissa joukkoliikennehän supistuu, on supistunut 10 vuosia suurin piirtein. Tampere on saanut kasvun aikaa viime aikoina, mutta mä uskon kanssa, että siis on se 30 tai 40, niin täällä on suurin piirtein sellainen monimuotoinen liikenne, joskus meillä on se. Tämä ei ole kannanotto, tämä ei ole ratikka, tämä on pyörällä tuleva rollikka. Mutta sekin on hyvä. Mutta meillä olisi silloin, niin kuin olisi ne lähijunat, olisi se ratikka ja näin monimuotoinen juttu. Ja sitten meillä olisi niin kuin tällaisia uusia konsepteja, niin kuin, ja sanotaan, että taksit on valmiita lähteä kehittämään liityntäliikennettä, niillä on hyvä verkostot ja niin poispäin. Ne voisi tuottaa sitä matkustajaa sieltä ja järjestelmä tulisi olemaan luotavissa. Ja kyllä mä nyt uskon, että kaukoliikenne on muistaakseni 7% ja bussiliikenteestä suurin piirtein, että se ei ole isompi pala. Ja se, sanotaan, että silloin siis meillä on palvelutason puutteita kaukoliikenteessä. Kyllä siellä niin markkinoita on edelleen. Kyllä sielläkin on mahdollista siis vielä kehittyä tästä, mitä se nyt on. Ja sitten nimenomaan niin nämä, sanotaan tämä hintapolitiikka, jos nyt uskaltaa tässä sanoa, on kyllä ollut aika siis sellaista, että ei niin matkahuollon hintoja paljon ole poljettu. Siinä on tietysti ollut lupa ja heillä on ollut niin kuin kilpailuvirasto lupa yhtenäiseen hinnoitteluun ja käyttää matkahuollon hintoja, mutta siellä ei ole niin kuin tapahtunut myöskään mitään. Joo, mä näen kanssa tässä joukkoliikenteen tulevaisuudessa kyllä ison potentiaalin, jos pitkämatkaista joukkoliikennettä ajatellaan, niin siellä ehkä vielä jonkun verran joukkoliikenne kärsii huonosta imagosta, se tavallaan se on oikeasti kyllä niin kuin mainittaa parempi palvelu, mutta siellä on varmasti sellaisia tavallaan niin kuin historian varmasti ja kun on vuorovaihtokokemus vaikka jostain 89-vuotiaasta silloin, että automies viimeksi käytteli junaa tai bussia, niin sitä ei tavallaan tunneta sitä palvelua ja tunnista. Esimerkiksi jos mietitään työasioiden matkustusta, se matkustaa junalla tai bussilla, niin tästä Helsinkiin esimerkiksi, niin pari tuntia pystyy vaikka valmistelemaan kokousta tai mitä nyt tahansa tekeekin, niin se on kuitenkin todennäköisesti hyödyllisin taito se, että vaan käyttelee autossa vaikeppia, kädet on rattiin sidottu, eli tavallaan se ajankäyttöpotentiaali, mitä kaikkea sen matkan aikana voi tehdä, se on aika alihyödynnetty.
se on sellainen asia, mitä moni ei tiedosta. Aika on kuitenkin resurssi, jolla ei ole mitään tutkimusta, joka on siitä eniten pulaa, sitä haluttaisiin lisää, jos jotain saisi toivoa. Sitten tosiaan nämä kustannushintakysymykset, jos löytyy tällaisia innovatiivisia juttutuotteita sinne sekä paikallisliikenteeseen, mutta pitkämatkaisenkin, niin siinä on iso potentiaali. Näkisin, että joukkoliikenteessä on ehkä hiukan liikakin nojauduttu siihen säännölliseen matkustajan, että on ajateltu aina, että jos kausilipputuotteet on kunnossa, niin lipputuotteet on hyvät, että se on tärkeä matkustaja, joka ostaa sen kuukausilipun tai ostaa sen koko kuukauden sarjalipun. Ne on varmasti tärkeitä matkustajia, mutta sitten se iso potentiaali, se kasvu on kuitenkin niissä satunnaisissa matkustajissa, ja niihin meillä ei hirveän herkullisia ja houkuttelevia lipputuotteita vielä ole, että ne on sitten sellaisia kaupunkiseudulla arvolipun tapaisia tai pahimmillaan jotain fiksattuja sarjalippuja tietynä matkapituudella, ja sitten tuollaisen niin junamatkustukseenkin, niin ne on sitten jo helposti niitä sellaisia aika säännöllisen matkustuksen lipputuotteita, että tarvittaisiin juuri sellaisia edullisia tarjouslippuja, joilla on tällaisia kokeilijoita sinne mukaan. Että erittäin mielenkiintoinen on tämä HSL-kokeilu, kun ne tarjoaa autoilijoille niille, joilla ei vielä ole matkakorttia, niin kahden viikon ilmaisen matkakortin. Että todella mielenkiintoista nähdä, tuoko se uusia matkustajia ja mitä se vastaanotto on. Että mä uskoisin, että juuri tämä tavallaan tämä kokeileminen, jos lähettäisikin tekemään sen matkajunalla tai bussilla, niin sieltä voisi löytyä ihan uutta asiakaspotentiaalia. Että se on vaan usein tuo liikkuminen on hirveän rutiininomaista. Kaikki tutkimukset osoittaa, että mennään yleensä sillä kulkutavalla, millä eilen kiinni. Jos on autoon totuttu, niin on aika iso muutos preikata sieltä sitten ottaa junaa tai bussia. Et sitä me tarvittaisiin ehkä enemmän sellaista intoa kokeilla ja myöskin hyvää myös markkinointia tehdä tavallaan tai joukkoliikenne houkuttelevaksi. Semmoinen tavallaan näkökulma, että se on auringonlaskun ala ja tässä mennään kohti niin kuin viimeisenkin linjan lopettamista, niin ne on väärin viestiä myös tuonne suurelle yleisölle. Selvä. Mielenkiintoisia hyviä näkemyksiä. Tässä vaiheessa voisi kysyä, että nouseeko yleisöltä. Siirrytään käytännössä yleisön kysymyksiin tässä, että voi kysyä tästä tai jostain aikaisemmista aiheista, tai ne voidaan palata sinne ja vähän pohtia, miettiä taas muistamaan, mitä on sanottu ja näin, sieltä ihan perässä. Ehkä vähän laajemmin Suomessahan kaupunkiliikenteen kannattavuusjärjestelmässä, kun ollaan rahti on merkittävä tekijä. Niin miten te näette tässä matkahuollon monopolin muuttamisessa rahdin tulevaisuuden, vai siirtyykö Itella yksin hallitsemaan Suomen pakettimarkkinoita, niin kuin sen on kuluttajapuolella hallinnut aika hyvin, että mikä se tulevaisuus siinä on? Mitä se matkahuollon ei sitten jatkuu tähän muodossa enää? Ei varmasti siirry Itella. Että ongelmahan on rakenteellinen. Tämä rahti on tietynlainen semmoinen, miksi sitä voisi kutsua, se on semmoinen piru, joka on mahdollistanut nykymallisen linja-autoliiton harjoittamisen, vaikka pikkuhiljaa matkustajat on hävinnyt. Että rahtihan muodostaa hyvin monella eri suunnalla sen taloudellisen perustan linja-autoliikenteen harjoittamiseen, eikä siinä mitään, totta kai kaikki tulot otetaan vastaan, rahtimainos ynnä muut tulot. Vaikka parturipalveluita tarjotaan siellä autossa, mutta matkahuollon nykyisen kaltaisen linja-autorahtimonopolin päivät on luettu. Että mä tiedän, että tulee haastaja heille yllättävänkin pian, ihan vakavasti otettu. Ja järjestelmän tason ongelma on se, että tällä hetkellä matkahuollolla on yksin oikeus käyttää julkista infraa. Linja-autoterminaaleja. Täällä on taas uskoakseni asia, joka tulee nyt korjautumaan parin seuraavan vuoden aikana, viimeistään vuosikymmenen loppuun. Matkahuolto on yksi rahtitoimija muiden joukossa. He on linjansa valinnut, he on sulkenut järjestelmänsä ja heillä on siihen oikeus. Olkoonkin, että edustan yritystä, joka on vuodesta 30 ollut sen järjestelmän jäsen, mutta heillä on siihen oikeus sulkea se vain sille piirille, joka sitä hallitsee. Että heillä ei ole oikeutta hallita sitten yksinvaltiaan tavoin julkista infraa. Tämä on mahdollinen tilanne. Eli asemat täytyy avata. Kamppi on Helsingissä kysynyt, että ei sovi. Tulevaisuudessa julkisissa liikenneterminaaleissa ei voi olla yhdellä markkinatoimijalla yksin oikeutta. Joko sinne täytyy päästä kaikki tai sieltä on potkittava kaikki pois. Tämä on niin kuin mahdoton kenenkään argumentoida mitään muuta. Rahti tulee kulkemaan linja-autossa tulevaisuudessakin, koska se on luonteva. Siellä on olemassa runkolinjasto, siellä on ruumassa tilaa, sen takia sitä ei hyödynnettäisi. Matkahuolto ei tule olemaan ainoa toimija Suomen linja-autorahdissa. Itella tai nämä
kansainväliset kuririketjut eivät tule hallitsemaan Suomen pakettimarkkinoita yksin. Tulee sillekin puolelle, tulee lisää kilpailua.